siitepölyä on tullut niin kauheasti ja samoin myös tota, niin maantiepölyä, niin täytyy vähän tota PV-tä huuhdella, mutta täällä on semmoinen ongelma, että letkut on hävennyt jonnekin, niin täytyy tälleen vähän tota alkeellisella keinolla yrittää vähän tätä huuhdella, että on tosiaan aika lailla pölyssä, niin ei ole kyllä yhtään hienoa, että legenda on tän näköinen. Eli kauhalla vaan täältä vähän vaan vettä ja tällä lailla kastetaan Suzuki PV-palvelukseen, ei kun mitä. Mutta tota, täytyis letku jostain etsiä, niin saisi pestyä tän ihan vaikka pelkästään juoksevalla vedellä. Ja sit tottakai niin kun jos saisi painepesurin käyttöön, niin se olisi vielä parempi. Mutta painepesuri taitaa valitettavasti olla hajalla. Eli tuli tota puikkia tuossa pestyä, mutta ongelma oli se, että kun painepesuri ei toiminut. Saa tästä nyt vähän pahimman semmosen siitepöly päältä pois huuhdeltua, niin se olisi paras, kun tuo mopo näyttää aika kauhealta, kun se on siitepölyä niin paljon päällä. Melkein voisi väittää, että tämä on ensimmäinen kunnon pesuprojektin jälkeen, mutta tämä on lähinnä vaan tämmöistä huuhtelua vähän, saa siitepölyä kaiken pois tuosta mopon päältä. Juu, kai sillä kohta kelpaa taas ajalla. Joku kyseli muuten päivitystä niistä spesiaalikanoista, niin täällähän ne on, ei ole enää mitään ihan pikkutipuja, vaan näistä on tullut aika isoja kanoja, kattokaa niin. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Mut juu, kyllä PV:stä pitäisi kohta video tehdä, eli mulla on siellä nyt vähän uutta osaa lämpörautaa ja tota takavaloa pitäisi ne iske paikalla ja sitten lyödä video YouTubeen. Katsotaan, koska sen saa pihalle.